Hei ja tervetuloa seuraamaan luentoa nimeltä Palliatiivinen haavahoito. Minun nimeni on Ulla Nuutinen ja olen koulutukseltani sairaanhoitaja ja minulla on ylempi ammattikorkeakoulututkinto. Lisäksi olen haavahoidon asiantuntija. Olen tehnyt haavahoitotyötä ammatikseni päätyökseni viimeiset 20 vuotta. Toimin yrityksessäni nimeltä Suomen haavahoito Oy. Itselläni kiinnostus palliatiivista haavahoitoa kohtaan on herännyt yrittäjävuosieni aikana, koska meidän hoidossamme on parantunut niin monta paranemattomaksi tuomittua haavaa, että se on saanut minut itsenikin hämmästymään. Toivo. Toivo on noussut usein keskeiselle sijalle meidän hoitotyössämme. Miten annetaan toivoa silloin, kun toivoa ei ole, eli haavan paranemisesta ei ole varmuutta? Toivo antaa kuitenkin voimia jatkaa elämää kaikesta vaikeasta tilanteestakin huolimatta. Ja toivo auttaa elämään mahdollisimman normaalia elämää kaikista rajoituksista huolimatta. Suostuminen sairauteen. Se antaa toivoa ja se myös vahvistaa elämänlaatua. Elämän ilo lähtee usein syntymään keskusteluista ja asioista, pienistäkin asioista, jotka tuottaa asiakkaalle tai potilaalle mielihyvää. Myös hoitajan tulee pystyä ylläpitämään omaa toivoaan, koska potilaan toivottomuus on usein hyvin kuormittavaa. Kaikkia mahdollisia voimavaroja tulee kuitenkin löytää, niitä, jotka tuovat ja lisäävät elämänlaatua. Mielestäni palliatiivinen hoito vaatii hoitajalta todella paljon. Hoitajan pitää olla kiinnostunut kaiken muun kliinisen osaamisen lisäksi, niin hänellä pitää olla taitoa kohdata kärsimys, kuoleman pelko, surua, syyllisyyden tunteita. Hänen pitää osata luoda toivoa, kohdata ihminen ja taipua potilaan hengelliseen ulottuvuuteen, huumoria ja seksuaalisuutta unohtamatta. Palliatiivisuuden sisäinen merkitys. Sana palliatiivinen tulee englanninkielisestä sanasta palliate ja sen sisäinen merkitys on lievittämistä, vähentämistä ja tuskan helpottamista. Ja latinankielinen sana taas pallium, sillä tarkoitetaan ikään kuin viittaa tai takkia, jonka suojassa ollaan ikään kuin turvassa. Ajattelen, että nämä kaksi sanan alkuperää auttavat meitä paremmin ymmärtämään, mitä palliatiivinen hoito sisältää ja mikä on sen sisäinen merkitys. Palliatiivisen hoidon tavoitteena ylipäätään on vaalia ja turvata elämänlaatua kokonaisvaltaisesti sekä potilaan ja omaisen. Eli hoidossa tulee huomioida kaikki osa-alueet, fyysinen, psyykkinen, sosiaalinen ja henkinen. Vaikka palliatiivinen hoito tarkoittaa oireita lievittävää hoitoa, se on kuitenkin aktiivista hoitoa ja hyvin kokonaisvaltaista, kuten aiemmin jo todettu. Palliatiivista hoitoa annetaan pääasiallisesti silloin, kun ihmisellä on jokin kuolemaan johtava sairaus tai se uhkaa hänen henkeään. Ja sen lisäksi tämän tyyppisissä tilanteissa ihmisellä tai hänen läheisellään on kärsimystä ja tilanne ihan kokonaisuudessaan heikentää elämänlaatua. Palliatiivinen hoitovaihe voi kestää jopa vuosia ja sen tarve on lisääntynyt samanaikaisesti viime vuosina, kun krooniset sairaudet ovat lisääntyneet ja niiden määrä on kasvanut. Palliatiivisella hoidolla ei rajata ulkopuolelle vain syöpää sairastavia, vaan myös muita vakavia sairauksia, kuten eri sisäelinten sairauksia, vajaatoimintasairauksia, sydämen ja munuaisten vajaatoimintaa, esimerkiksi neurologisia sairauksia tai MS-tautia.
Palliatiivisella hoidolla ei siis tarkoiteta sitä, että jätetään hoitamatta, mutta tilanne on se, että taudin etenemiseen ei välttämättä enää voida lääketieteellisin keinoin vaikuttaa. Linjauksia tällä hetkellä on karkeasti 4. Parantava hoito, jarruttava hoito, palliatiivinen hoito ja saattohoito. Mutta näidenkin rajat saattavat joskus olla hieman veteen piirrettyjä viivoja, ja aina hoitolinjausta ei voi niin tarkkaan tehdä. Hoitolinjauksia ohjaa kuitenkin erilaiset lait, kuten laki potilaan asemasta ja oikeudesta, terveydenhuollon ammattihenkilöistä, laki holhoustoimesta, laki edunvalvonnasta ja potilasasiakirjoista, joten tämä on varsin laaja kokonaisuus. Hoidossa ylipäätään voidaan tehdä erityyppisiä rajauksia, jotka perustuu lääkärin arvioon tai potilaan tahtoon tai heidän yhteiseen arvioonsa ja yhteiseen tahtoonsa. Mutta lähtökohtaisesti tilanne on aina se, että ei ole syytä antaa lääketieteellisesti perusteetonta hoitoa. Kun palliatiivisessa hoidossa arvioidaan erityyppisten sairauksien tilannetta ja niiden hoitovastetta, niin käytetään erilaisia mittareita apuna. Kipu on usein palliatiivisessa hoidossa keskiössä ja hoito keskittyy pitkälti usein siihen. Muita tavallisesti hoidettavia oireita palliatiivisessa hoidossa on yskä, hengitysteihin liittyvät oireet, suu, limakalvot, ruoansulatuskanavan ja eritykseen liittyvät monet eri oireet ja ylipäätään ravitsemus. Keskushermoston oireet, hematologiset oireet, endokriiniset ja metaboliset oireet sekä psykososiaaliset oireet. Ja siis tässä vain muutama yleisesti mainitakseni. Kyse on siis varsin laajasta kokonaisuudesta. Näiden lisäksi on siis myös iho ja haavat. Haavoja hoidetaan aina lähtökohtaisesti niiden etiologian mukaisesti. Ja arvioinnin perusteella taas hoidetaan haavan oireita, kuten esimerkiksi hajua, eritystä. Ja keskiössä on luonnollisesti aina haavan puhdistaminen, jolla voidaan saada paljon hyvää aikaan, vaikka haava olisikin tuomittu paranemattomaksi. Ja vielä kertauksena, haavan hoidossa on aina tärkeää haavan perussyyn hoito ja kivun hallinta. Ihonhoito korostuu, koska hyvällä ihon perushoidolla ja iho-ongelmien syynhoidolla voidaan myös ehkäistä esimerkiksi ihon bakteeritulehduksia. Ja kun arvioidaan oikein, voidaan tunnistaa esimerkiksi ihottuma kuivasta ihosta sekä mahdolliset ihon sieni- tai virusinfektiot. Lisäksi esimerkiksi jalkojen turvotuksen hoito kompressiohoidolla on tarpeellista sekä oireiden että haavanhoidon kannalta, mikäli siihen ei ole vasta-aiheita. Krooninen haava on sellainen, jonka paraneminen on aina jollain tavalla vaurioitunut, ja taustalla on hyvin usein useita erilaisia tekijöitä. Ja krooniset haavat ovat nykyään lisääntyvästi osa parantumattomien pitkäaikaissairaiden ihmisten hoitoa. Ja jos puhutaan ihan termillä palliatiivinen haava, niin monesti se on niin, että lääketieteellisestä näkökulmasta palliatiivisella haavalla sen paraneminen on ikään kuin saavuttamaton tavoite. Haavahoitoon liittyvä psykologinen tuki on erittäin tärkeää. Se on tärkeä osa palliatiivista haavahoitoa. Se auttaa potilaita selviytymään haavoihin liittyvistä tunnepuolen haasteista ja ongelmista. Ja se ylipäätään parantaa ihmisen elämänlaatua ja se taas motivoi heitä ryhtymään monenlaisiin toimiin haavojen ennaltaehkäisyn suhteen, kuten esimerkiksi ihon painevaurioiden ja painehaavojen suhteen.
Ja kaiken kaikkiaan psykologinen tuki niin parantaa ihmisen hoitoon sitoutumista, koska monet haavat, olkoon se sitten palliatiivinen haava tai ei-palliatiivinen, niin vaatii ihmiseltä jopa pysyviä elämäntapojen muutoksia, jotta voidaan vähentää oireita ja mahdollisesti myös on toivoa myös paranemisesta. Jokin aika sitten me tapasimme haavahoidon ammattilaisten kesken ikään kuin moniammatillisessa tiimissä ja keskustelimme palliatiivisesta haavahoidosta. Aivan kohta esitän teille, mitä meidän Brainstorm-ilta sai aikaan, mitä me haavahoidon ammattilaiset, lääkärit, haavahoitajat, ravitsemusterapeutit, jalkaterapeutit, mitä me yhdessä ajattelimme palliatiivisesta haavahoidosta. Ja nyt siis käyn läpi, mitä siellä meidän Brainstorm-illassa oikein tapahtui. Eli kun yhdessä haavahoidon ammattilaisten ja asiantuntijoiden kanssa moniammatillisessa tiimissä pohdimme, mitä palliatiivinen haavahoito voisi olla, niin näytän tällä tavalla vapaamuotoisesti teille, mitä me saimme aikaan tuona iltana. Eli laitoimme tällaisen hoitolinjan, jossa toisessa päässä on kuratiivinen hoito ja sitten on palliatiivinen hoito. Eli kuratiivinen on sitä, että pyritään siihen, että kaikin lääketieteellisin menetelmin, että se haava saadaan paranemaan. Sitten on palliatiivinen haavahoito, jossa on tilanne se, että ei ole lääketieteellisesti mahdollista varmuudella saada sitä haavaa paranemaan. Ja sitten meillä on tässä välissä paljon erilaisia asteita, miten sitä haavahoitoa voidaan edistää ja mahdollisesti täältä palliatiivisestakin voidaan siirtyä tänne kuratiiviseen ja sitten jossain kohtaa taas kuratiivisesta palliatiiviseen. Vaiheita ja tilanteita on paljon erilaisia ja yhtenä tyyppiesimerkki potilaana nostettiin esiin tämmöinen 100-vuotias ihminen, joka sitten pyörii täällä tämmöisessä hoitomyllyssä tässä erilaisissa vaiheissa. Häntä yritetään parantaa, sitten taas ei yritetä ja taas vähän yritetään. Ja se on tämmöinen hoitomylly, missä tämä 100-vuotias pyörii. Ja näitä hoitomyllyssä olevia haavaa sairastavia ihmisiä on aika paljon meidän terveydenhuollossa, jolla ei ole selkeää hoitolinjaa. No sitten mietittiin tällaista, että onko tämä potilas aina palliatiivinen kaikilta osin vai onko hän vain haavahoidon kohdalta palliatiivinen. No sitten voi käydä niin, että täältä kuratiivisesta siirrytään askel askeleelta kohti tätä palliatiivista silloin, kun hoitolinjat ovat kunnossa. No, millä kriteereillä voidaan sitten määritellä se, että kuka on tässä keskellä? Ja sitten mitkä voisi olla niitä kriteereitä, että tämä ihminen siirtyy täältä kuratiivisesta palliatiiviseen hoitoon, niin voisi olla, että ei ehkä leikata, mutta toisaalta meillä on myös palliatiivista kirurgiaa, haavakirurgiaa olemassa. Sitten yksi kriteeri voisi olla se, että erikoissairaanhoidolla ei ole enää annettavaa siihen haavahoitoon, koska siellä hoidetaan tämmöisiä erityistason vaativia haavoja. Esimerkiksi tämmöinen. No sitten voi olla myöskin potilaan näkökulmasta. On nimittäin psyykkisesti hyvin kuormittavaa sairastaa kroonisia haavoja. Ja jos potilaalla on ollut vuosia niin sanottu haavasairaus, niin hän saattaa joskus haluta pitää ne haavat. Ja sen takia meidän täytyy kuulla se potilaan ääni. Potilas hän ei usko siihen, että haavat paranevat ja hän saa myös hoitoa niiden haavojen kannalta. Tällaisiakin tilanteita on. Potilas ei siedä hoitoa ja hän ei käy hoidossa.
Mutta näidenkin kaikkien takana, tämmöisen hoitokielteisyyden takana voi olla myöskin se, että hänellä on paljon väärää tietoa tullut matkan varrella haavojen hoidosta. Eikä se hoito ole aina ollut ihan optimaalista joka tilanteessa. Hän on turhautunut ja niin poispäin. Tämä pitäisi aina huomioida jokaisen potilaan haavaa sairastavan ihmisen kohdalla silloin, kun mietitään tämmöisiä suurempia hoitolinjoja. Ja sitten on se hyvä kysymys aina, kun me sitä potilasta mietitään, että mikä on hänen hyvä elämänsä. Onko se hoitajan tehtävä tai lääkärin tehtävä määrittää se hyvä elämä vai potilas itse vai yhdessä. Ehkä se on paras määrittää se yhdessä, mutta potilas on kuitenkin se hänen hyvän elämänsä asiantuntija ensisijaisesti. No sitten siihen pitää huomioida myöskin, niin kuin aikaisemmin tuossa teoria-osiossa sanoin, niin koti ja läheiset, koska potilas voi olla hyvin turhautunut, koska hänen on vaikea ymmärtää ohjeita ja sitten häntä hoitavilla hoitajilla ei välttämättä ole osaamista eikä tunne niitä esimerkiksi haavanhoitotuotteita. No, niin kuin näette, niin tämä on aika iso kokonaisuus, mitä tässä tuli niin kuin esiin. Ja paljon kysymyksiä, paljon jäi avoimia kysymyksiä tähän. Mutta se, mikä meillä ehkä isoimpana asiana nousi tässä pintaan, niin oli se, että oli se hoitolinja sitten mikä tahansa, missä vaiheessa, niin ongelma on se, että ei ole osaamista, riittävästi osaamista oikein missään tässä hoitoprosessin. Ja tämä 100-vuotias jatkaa pyörimistään täällä hoitomyllyssä. Koska kaikkein tärkeintä on miettiä jokaisessa vaiheessa, että hoidetaanko oikein. Onko se perusta kunnossa? Onko haavalla ihan oikeasti diagnoosit ja ne etiologiset syyt ja tekijät olisi hoidettu? Ja luonnollisesti meillä oli paikalla ravitsemusterapeutti, joka on haavoihin erikoistunut. Niin ravitsemus kulkee täällä jokaisen hoitolinjan jokaisessa eri vaiheessa. Erittäin tärkeä osa kroonista haavaa sairastavan ihmisen hoitoa. Meillä on valmiina hoitopolut. Käypä hoitosuosituksista löytyy haavaa sairastavien ihmisten hoitopolkuja ja niitä pitäisi noudattaa, niin silloin meillä on se perusta siellä kunnossa. Ja tämä ongelma, tämä osaamisongelmakin vähän vähenee, kun kaikki, jotka haavoja sairastavat, niin ovat sitten perehtyneitä näihin hoitopolkuihin. Ja sitten työnantajat varmistavat sen, että kaikilla ihmisillä, kaikilla hoitajilla, jotka hoitavat haavoja, niin heillä on riittävästi siihen osaamista ihan samalla tavalla, kun vaaditaan lääkehoito-osaamista, on lääkehoitopassi olemassa, eli lääkkeitä ei saa jakaa ilman riittävää osaamista, niin aivan samalla lailla meillä pitäisi olla haavojen suhteen samanlainen näyttö ja tieto. Eli tarvitaan sitä riittävää osaamista, jotta niitä tulee. Haavaa sairastava ihminen saa hyvää hoitoa ja se on oikea-aikaista oikeassa paikassa oikein hoidettuna. Kiitos kun seurasit tätä palliatiivisen haavahoidon lyhyttä luentoa ja toivottavasti heräsi ajatuksia ja kirjoita kommenttikenttään. Olisi mielenkiintoista alkaa tästä asiasta vähän laajemminkin keskustelemaan. Moikka moi! Palliatiivisen haavahoidon järjestämiseen ja osaamisen varmistamiseen sen toteuttamisessa niin liittyy edelleen toistaiseksi paljon erilaisia haasteita. Edistyneen haavahoidon saatavuus on aina este hyvälle haavahoidolle. Tietovaje taas liittyy siihen, että mikä on paras hetki soveltaa palliatiivisen haavahoidon periaatteita tai ylipäätään palliatiivisen hoidon periaatteita ihmisten hoidossa, jotka sairastavat kroonisia haavoja. Ja sekä kysymyksiä liittyy siihen, että kuka tätä hoitoa voi tarjota. Ja miten se osaaminen varmistetaan. Kuten aikaisemmin olemme jo monesti todenneet, tämä hoito on hyvin kokonaisvaltaista ja vaatii
monenlaisia taitoja hoitajilta. Tilastollisiin menetelmiin liittyvä tutkimustieto on valitettavasti tällä hetkellä vielä puutteellista. Ja hyvä kysymys on myös se, että kuka haavaa sairastava ihminen hyötyy tästä linjauksesta. Ja lyhyesti take home message tärkeistä asioista, jota on tässä luennolla tullut esiin. Mietintöjä ja pohdintoja. Mikä on keskeistä palliatiivisessa haavahoidossa? Hoidon standardointi ja sen parantaminen kroonisista haavoista kärsiville potilaille. Se on tärkeää, mutta se vaatii lisää työtä. Kroonisista haavoista kärsivien potilaiden palliatiivista hoitoa tutkivan kirjallisuuden määrä on toistaiseksi vielä melko vähäinen, mutta kansainvälisesti asiaa tutkitaan ja siitä ollaan myös laatimassa hoitosuositusta. Psykologinen tuki ylipäätään on tärkeä osa haavojen hoitoa palliatiivisessa hoidossa. Ja se tulee aina muistaa. Miten me voimme auttaa näitä ihmisiä niin, että heidän elämänlaatunsa voisi parantua huolimatta siitä, että he sairastavat vaikeasti paranevia haavoja? Itse uskon, että hyvällä standardoidulla palliatiivisella haavahoidolla voidaan säästää jopa kustannuksia terveydenhuollossa. Suomessa toimii myös palliatiivisen hoidon yhdistys, ja se on mukana moniammatillisesti kehittämässä palliatiivista hoitoa antamalla muun muassa lausuntoja ja järjestämällä koulutuksia ja tekemällä kansainvälistä yhteistyötä. Tuon yhdistyksen sivut löydät tuosta alla olevasta osoitteesta. Tähän luentoon on käytetty muutamia lähteitä ja tässä niistä keskeisimpiä. Tuossa on linkkejä ja nimiä. Voit itsekin käydä niitä lukemassa ja suosittelen tutustumaan tähän palliatiivisen hoidon laajaan maailmaan. Kiitos oikein paljon mielenkiinnosta, kun olit mukana tässä luennolla ja toivoisin, että voisimme yhdessä lähteä kehittämään palliatiivista haavahoitoa Suomessa. Ota minun yhteyttä, tuossa on minun puhelinnumeroni. Hei hei ja kiitos ja innostusta työelämään ja erityisesti haavojen hoitoon ja niiden kehittämiseen sinulle.